morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä ja taas ollaan Japanissa. XP Planning on firma, josta vuokrattiin pillarit ja nyt ei ole Vesa mukana, vaan on Johanna ja siellä on Senja. Ja toivottavasti ei tarvita enempää apua kuin sitten vasta kun ollaan takaisin. Thank you. Okay. Saa nähdä, miten mä pääsen kyytiin. Jalkani kutin kipeä. Oikealle vai vasemmalle? Vasemmalle. Bye bye! Eihän siellä sitten. Tämän päivän kohde on Nara. Eli lähdetään. Tästä on joku 40 kilsaa. 42,4. Tää päivä on nyt sitten pääosin tämmöistä kaupunkiajoa. Pikkasen on kyllä ehkä luontoakin matkalla, mutta enimmäkseen. Osakassahan on 2,7 miljoonaa asukasta tässä kaupungin sisällä, mutta tässä on Suur-Osakaa, jos ajattelee 60 kilometriä tästä keskustasta, tai tuolta keskustasta, nyt ei ole keskustassa, niin sieltä on, niin on 17 miljoonaa henkeä, eli on vähän enempi pienellä alueella kuin Suomessa, niin sen myötä nyt vähän on. Täällä ei ole semmoista 5 metrin sääntöä, että tontin laidasta, että mihin rakennetaan. Ei. 20 senttiä näytti olevan lähemmänä tontin laitaa. On varmaan aika kallista toi tonttimaa. Saattaa olla vähän innoissaan, että... Toi auto meidän takaa. Niin, joo, kerrotaan nyt mitä. Siis ollaan siis Jaanan kanssa nyt toukokuun 2 viimeistä viikkoa ollaan täällä Japanissa. Toissapäivänä tultiin, eilen käytiin tuolla Osakan maailmannäyttelyssä ja sitten käytiin katsomassa Osakan linnaa. Niistä ei tule videota. Ja nyt sitten tänään ajetaan Naraan ja sitten Narasta lähdetään Naran prefektuuria kiertämään ja Wakayaman prefektuuria ja tullaan Wakayaman kautta takaisin, eli saman kaupungin kautta, mistä lähdettiin lauttamatkalle sitten sinne Shikokuun ja Tokoshimaan Vesan kanssa syksyllä. Ja sitten sieltä tullaan sitten eri reittiä tonne Osakaan takaisin, jolla ollaan sitten yötä vielä matkalla. Tehdään pieni vuoristokierros siinä ennen Osakaan paluuta. Et nyt mä oon yrittänyt minimoida nämä kaupunkipätkät, mutta koska nyt lähdetään Osakasta, niin kokonaan ei voida minimoida. Se on mahdotonta. Keli on aika erilainen. On siis tämmönen 26-27 on ehkä nyt lämmintä. Nyt ei tarvitse miettiä, joka päivä on sortsikeli. Joo, ja siis tuolla Rightbit GPS:llä on taas piirtänyt kartat ja taas huomataan tää, missä on niinku vähän korkeita taloja ja sitten on paljon risteyksiä, niin tää ei ole ehkä se ihan kaikkein helpoin, mutta mä en tiedä, onko hyvää olemassakaan. Sitten kun päästään tonne, missä on vähempi, niin sitten tää on sangen hyvä. Ja siis tämähän löytää siis tosi hienoja reittejä. Me ollaan tässä Osakan kaupunkialueella semmoista mega hyvää reittiä ei olekaan, mutta sitten kun päästään tonne vähän harvemmin asutuille, niin siellä on tullut kyllä viimeksi, nähtiin tosi kauniita kulmakuntia, kun se vei sinne, missä muutkin fillaroitsijat ovat menneet. Tästä tulee vielä ne japanilaiset sarjat, mitä me aina katsottiin, niin näistä kaupungeista. Niin. Joo. Alfa Romeo, ne on muuten täällä harvinaisia. Ei ihan uuden karhea. Mitä? Ei ole ihan uusi tuo Alfa Romeo. Vai onko? Tuo Alfa Romeo, voi se olla uusikin. Tuo eturistikko on tuon näköinen. Kyllä niitä myydään Onko se mallia. taas tullut tuommoinen rumo? Se on kato tommonen SUV.
Täällä on aika hiljainen ääni. Joo, siis se oli mulle viimeksi kanssa yllätys, että tälleen päiväsaikaan, niin kun ajelee näillä syrjät Ei kaduilla. täällä ole noita ikäihmisiä ja lapsiperheitä. Joo, ne on muut töissä. Joo. Ja sitten niinku se, että niinku, ne on sitten, autot pääosin kulkee niillä isoilla moottoriteillä, missä mekin mentiin. Että no varmaan nämä lyhyet matkat sitten vaan niin näillä pikkuteillä. Tultu reilu puoli tuntia. Ja 5 kilometriä. Jaa. Mitä se sun satulla tuntuu? No sais vähän eteenpäin kallistaa, mutta... No niin, kallistetaan sitten. Saakohan sarvia yhtään nostettua? Ei, Okei. niitä ei saa Se on säädettyä. hankala. Vähän turhan alhainen, mutta... Joo. Sitten mä pikkusen siirtää tää vähän takemmäksi. Mitä? Pääsee nuo ohi. Joo, no mennään tohon. Me saa heittää tuon tyhjän pullon. Tähän. Juotavaa kyllä saa olla Sitä paljon. pitää olla paljon, joo. Tietää, että Lähdetään sinne vuoristoonkin. joo, ne pitää olla monta pulloa. Pitää olla varmaan 3 litraa kummalla. Säädiksiesi? Joo. Joo. Ja menen tuohon, kun tuossa on tuo automaatti, niin mä otan siitä vähän juotavaa lisää. Sulla kolikoita. Tässä ei ole oikein mitään kauhean hyvää. Ei voi on mulla mitään ajatuksia, missä on tyhjä. Joo, okei. Täällä vielä. Joo. Täällä on joku jasmiini. Joo. Tuolla repus. Joo, siinä on vähän vähemmän sokeria kuin näissä. Ja pitää ostaa ihan Mehussa. vissyä. Joo. Tässä ei kyllä ole tässä sitruunalimskassa. Mä maistan. Ei ollut yhtään sokeria. No ei, olisipa Suomessakin tämmöistä. Tämmöisiä hautakiviä. Joo, tää on kyllä jännä, nämä hautausmaiden sijainnit on kyllä ihan erilaisia kuin Suomessa. Sitten oli vessa tuossa. Varmaan on ollut japanilaisille toi neuvostoliittolainen palvelukulttuuri aikamoinen shokki joskus. On varmasti. Se on vähän tämmönen isompi tie. Joo. Nyt onkin jo sitä autoja. Joo. No se kyllä hyvä, että meillä ei varmaan hirveästi sitä kaupunkia ole ajettava. Joo, tää on On kyllä umpitylsää. tylsää. Joo, sen takia mä yritin niinku No niin. sellaista, että pääsi. Tänään tosin on, mutta No juu, mutta pakkohan täältä on pois päästä jollain. On meillä sitten viimeisenä päivänä pakko olla. nyt sitten. Noin. Nyt pitäisi olla vähempi liikennevaloja, mutta heti sinne tietysti junaradan ylitys ensin. Automaattisesti meinaa mennä tuonne oikealle. Mitä? Automaattisesti meinaa mennä oikealle puolen tietä. Joo. Tällähän voi ajaa nyt jo vierekkäin, kun tää on pelkkä pyörätie. Joo, mutta tää on ihan hyvä vauhti mulle Joo. olla täällä takana. Joo. Tätä on nyt Jonnin matka tätä joen rantaa, että Tämähän on ihan... joo, tää on nyt, tässä on pitkästi nyt se on. Katsotaan nyt, mä luulen, että melkein Naraan saakka on sit silleen niinku
tämmöistä, ettei ole näitä liikennevaloja jatkuvasti. Että tämmöisessähän niinku matka taittuu. Tässähän taittuu rakkosesta. Pääsee jo vähän niinku pyöräilyn makuun. Ja tämäkin routinen. On. Vaikka ei täällä routaa pitäisi juuri olla. Ehkä se on maanjäristys. Niin, ne muuten varmaan voi vaikuttaa sitten. Kyllä. Niitähän täällä jonkun verran on. Että oliko niitä 100 vuodessa vai miten niitä on? Ei asunut meidän kohdalla yhtään viimeksi. Mutta silloin kun me oltiin tuolla Tokushimassa, niin silloin oli Osakassa. Ai jaa. Mutta se ei ollut niin laaja, että se olisi tuntunut tonne meille saakka. Näyttäisi, että oltaisiin tässä ennen 3 perillä Narassa. Jos toki tässä saattaa olla, että käydään jossakin välillä syömässä tai jotain, mutta saa nyt nähdä. Mutta ajatus oli semmoinen, että oltaisiin siellä kuitenkin ihmisten aikoihin, vaikka vähän taas toi lähtö venähtikin, niin että ehtis käydä katsomassa sitten niitä peuroja vai kaurita, mitä ne nyt on. Niin se on vähän niin kuin käytäisiin poroja katsomassa, niin tulee ne kotoisa olo. Jaha, nyt se Johanna jää, nyt pitääkin vähän hidastaa. Tässä on tämmönen hyvä pätkä, niin otan dronella pätkän, kun ajetaan. Kun sinne tuli tällä kertaa rahattua matkaa. Vetän sen tämän pyörän tonne eteenpäin. Mitä sanoit? Tässä ei saakaan lentää. Eikö? Ei. Miksei? En tiedä, tämä on jostakin syystä. Tää varmaan kuin kaupunkialuetta. Niin se ilmoittaa siis se sinun Joo. drone. Jaa. Saa nähdä, saako kuvattua ollenkaan. Ehkä tuolla maaseudulla sitten. No niin. Otetaan vain matkaa. Paljon enemmän on pyöräilijöitä kuin silloin viimeksi, tämmöisiä harrastepyöräilijöitä. Niin. Nähtiinköhän me varmaan 3 tommosta. Ehkä kelillä on siihen vaikutuksesta. No minusta oli niin hyvä keli oli viimeksi. Niin. Nyt on tämmönen vähän kuuma. Sinjakin oli sitä mieltä, että viimeksi oli liian kylmä. Minkään verran silloin tommosia asiakkaita, jotka tulevat vain uudelleen ja uudelleen, kun ne oli ne kanadalaisetkin tullut toisen kerran, ne on nyt tullut kuukaudeksi. Jaa. Siinä sen näkee sen palvelun merkityksen. Kyllä se on. Joo, ei tullut mieleenkään etsiä uutta vuokraamoa ja siis silleen, että sitä olisi voinut mennä muualle päin Japania, mutta tiesi, että homma toimii. Niin. Niinpä. Siinä oli vähän nopeampi sälli. Eikä edes sähköjä. Ei. Aika vähän näillä on sähköjä näillä harrastuspyöräilijöillä. Joo, niillä ei yleensä ole. Sehän se on, kun ei saa ottaa 25 saakka ja tommosella nyt harvoin ajaa alle 25. Niin. Ihmettä sillä oli tommonen. Siinä oli tommonen ninja. Niin, mä katsoin, että ninja tuli vastaan. Sillä oli, kato noita miekkoja selässä. Niin. Tai sitten siellä oli onkivappoja, se on toinen vaihtoehto. Minusta se oli ninja. Täällähän on varmaan niitä ihan pilvin pimeä. Niin, niitä kyllä täytyy tietenkin olla. Että Niin. En ole vielä oli ensimmäistäkään ninjaa nähnyt. Oli sillä kyllä sen näköinen, että niin toi maskikin oli koko ninja Koko asussa. maski ja musta puku. Kyllä. Niin täytyy olla. Emme ole Kaulasen Vesalla tuommoista varustetta nähnyt, kun se onkimhan on mennyt. Ehkä pitäisi. Niin, mutta siitä se varmaan johtuu, että se ei saa oikein kalaa. Kyllä. Se on hämmentävän huono niin saamaan sitä kallaa. Niin, siihen näin Siihen paljon kuin on puhetta. paljon se kalastaapi. Kyllä. Ja terveisiä Vesalle. Joo. Näitkö sä sen kuvan, kun se oli laittanut tonne? Jäämerestä. Niin, Joo. niin, oli saanut semmoisen perhokalan. Minusta se oli kyllä sen verran pieni, tai aivan hyvin käy perhosta. Kyllä.
Mä oon miettinyt, että onkohan toi siitepöly toi, minkä takia noi kulkee maskit naamalla. Se voi hyvinkin olla. Koska ei täällä nyt niin semmoista saasteista ole. Tuli vain miehelle, että olisiko tänne jotakin rokotteita pitänyt ottaa. Ei. Mä kattelin, että se oli se Japanin aivokuume oli semmonen, mikä oli niinku lisänä, mitä meillä ei oo. Niin Niin me mennään. suoraan. Joo. Mutta se oli sitten ensi kuusta alkaen. Joo. Et ne ilmeisesti viihtyy ne hyttyset sitten siinä oikein kuumalla. Niin sitähän on tuolla Afrikassakin. Ne ottaa niitä rokotteita minusta sinne. No. Keltakuume ja Joo. sitten oli se Japanin aivokuume. Mitenhän pitkä keltakuumerokote vaikuttaa? Hän on ottanut sen joskus silloin. Onko se elinikäinen vai? No, monestihan ne on elinikäisiä, mutta en nyt jaksa kyllä muistaa. Minusta siinä ei ollut En minä kyllä jaksa muistaa. Rengas lähti. Rengas lähti. Meillä vaihtui toi. Meillä vaihtui toi. Mennään me tästä. Me ei osata auttaa tuohon. No enpä nää ennen nähnyt tämmönen, että lähtee rengas. Huhhuh. Se oli vaihtanut kesärenkaat ja ei ollut kiristänyt pultteja. Niin. Ei ollut käynyt Lapin kumis. Ei. Tai tuolla... Eikä ole tuolla... Mikä tää nyt on? Mikä se on se mehän Lapin laatukorjaamossa. Lapin laatukorjaamossa. Kyllä. Siinä saattoi muuten hippasen harmittaa. Kyllä. Jotakin unta minä olen nähnyt tästä reissusta, kun tuossa tuli yksi semmoinen vaalea nainen vastaan semmoisella oikein pienipyöräisellä. Joo. Niin minä näin unta, että meillä oli semmoset vuokrattu. Ja sitten minä kirosin sitä, että teen näillä mukaan pääsee sitä mäkeä ylös. Joo. Nehän on siitä näppärät, että kun ne taittuu, niin ne voi lyödä sitten kassiin ja Kyllä. tonne junaan. Tästä tulee ihan ne miehelle ne piirretyt, Kyllä. mitä me ollaan katsottu. Näistä sähköjohoista. Ja... Mikä sen nimi nyt, mitä ne oli ne? No, tuo on Kissojen valtakunta ja Niin, mutta mikä se oli Totoro. Mutta mikä se on se, joka niitä tehnyt? Se on toi... No, Miten voi... Urho sen tietäisi. Niin, mutta miten voi näin tippua nimi päästä? Studio Ghibli. Joo. Mutta sitten on se ohjaaja, joka Niin, on kyllä. Ghiblin tuotanto. Siis ne on kaikki sitä Ghiblin tuotantoa. Kyllä. Sitten oli tuo Liikkuva linna. Sitten oli se Henkien kätkemä. Joo. Sieltähän se minun japanitietous aika pitkälti Kyllä. on. Niillä mennään. Ja Lego Ninjagosta tietysti. Ja sitten se, kun Martti oli Tokyo Driftingissä. Joo, Driftataan. kyllä. Ja niin sille Martilla kävi samalla lailla kuin mulla. Wasabirullien kanssa. Niin mulla wasabirullien kanssa, kun Martti otti pistansijäätelyä. Joo, mutta se ei ollut siinä Martin tarinatallissa, vaan se oli Autot-elokuva 2. Niin oli. Ja mä vaan aika paljon paremman reitin osasin nyt piirtää kuin viime kerralla Niinkö? Osakasta lähtiessä. Tietysti tässä oli se, että tähän suuntaan, niin tää joki virtaa tänne päin, niin joen rannassa on aina tämmösiä pätkiä, niin helppo tehdä. Viimeksi oli ensimmäinen päivä ihan niinku kaupunkia koko pätkä melkein. Niin teillä oli. Meillä niin. No se on kyllä raskasta. Se on niin tylsä ja hidasta. Joo, tosi hidasta. Joo, niin on. Ja silti me mentiin se ekana päivänä se mitä 80 kilometriä. Paljon? 80. Oho, kaupungissa. Joo, mutta siinä oli kato sitten se, että meillähän meni, milloin me oltiin 10-11 aikaa perillä. Joo. Me mentiin sinne Tokushimaan lautalla ja
Joo. Kylläpä tuntuu hyvältä noita 14 tunnin yöunet kropas. Niin, kyllä ne varmasti paremmat on kuin mun 5 tunnin yöunet, mutta Mitä? on ne sun 14 tunnin yöunet varmasti paljon paremmat kuin mun 5 tunnin. Kyllä. Tuntuu oikein krapassa, kun on semmonen levännyt olo. Joo. Sinänsä oli ihan hyvä, että ei lähdetty heti, että oli tuo 1 päivä tossa. Mitä? Hyvä, että ei lähdetty heti, että oli toi Oli ihan hyvä, joo. 1 päivä tolleen tasaantua, niin oli Kyllä. niinku, ei tarttenut urheilla, vaikka kyllähän me käveltiin aika paljon. Käveltiin. Mutta kerkiää tuo elimistö tottua lämpimäänkin. Kyllä. Kyllä se pari päivää vie tuo hikkoiluja. Tänään on kyllä paljon mukavampi kuin eilen, kun tässä käy tää tuulenvirre, kun ajaa On. fillarilla. Ja se on tää pyöräillessä paljon mukavampi kuin kävellessä. Joo, mulla oli eilen pitkät mustat housut koko päivän, kun ei mulla ollut mukana mitään semmosia kaupunkisortseja. Niin, sit mentiin niillä. Nyt loppuaika taitaa mennä kyllä aika pitkälti sortsissa, ehkä sitten illalla laittaa pitkiä housuja jalkaan tai jotain. Katsotaan nyt. Tämä oli kyllä hyvä. Tää maistuu melkein samalle kuin se jasminitee, mitä mä kotona juon. Joo. Mulla sitten aina jää kuppi kesken se sitten mä Sitten siihen hörppäät sen kylmänä. Niin. Lähdetäänkö me kattoo joku syömäpaikka? Katsotaan, jos me löytäis joku Kahvila vai? kahvila Ei tai mulla joku. semmonen nälkä ole. Joo, katsotaan, että tulee kohdalle joku. Tai Joo. sitten käy kaupassa. Joo, sekin on vaihtoehto. Tuossa olisi Run at Cafe. Run and Cafe. Käy juoksukahvi. Se on kyllä kiinni. Tuosta kyllä saa sitten taas juotavaa sen 7-Eleven. No mennään siihen. Haetaan siitä jotain. Ottaa vaikka jatskit. Joo. Tarttuu housut. Oot mä nihkeä tämä satula. Joo. Niin sitä aina Pysyy tökkäsee. pylly paikallaan. Mitä? Pysyy pylly paikallaan. Pysyy hyvin paikallaan, juu. Ja siinä mielessä on kyllä tosi hyvä. Joo. Niillä on tommoset telineet pyörissä. Tommoset seisontatuet Joo. kaikilla. Niin on. Yksi on kello. Joo. Mitä me ollaan tultu? Me ollaan tultu 17,4 kilometriä. Joku 20:03 on niin kuin näyttää tämä ennuste saapumista, mutta me varmaan pysähdytään jossakin syömään tai jotain. vai pitäisikö meidän painaa sinne Naraan asti? Mitä? Pitäisikö meidän painaa sinne? Eihän tässä kuin puolitoista tuntia. Joo, katsotaan. Jos me otetaan tästä asti. Niin katsotaan sitten, mutta sitten me vaan sitä, että Joo. se kuitenkin vasta 3 pääsee sinne hotumaan. Aivan. Mutta jos sitä nyt on sitä juotavaa. Oliko se tätä, mitä sulla oli? Oli. Aika hyvää. Otas useampi. Mikäs toi on? Otetaan semmonen kanssa. Sitten Sitten jos vielä tuosta CC:tä olisi, niin se olisi hyvä, mutta sitä ei näitä ole. Sitä ei nyt näy. Otan tuota vissyä, se oli kanssa. Sitten Joo. on tämä. Mitäs tämä? Jusuen lemon soda. Otetaan Tämä on se. semmoinen. No ehkä me näillä 4 Kyllä mennään pärjäämme. niitä. Kyllä näitä kauppoja on. Ota jatski. Tossa oli jatski, tossa. Joo. Giant. No tämmönen. Pitäisikö meillä olla jotakin suolasta? Pitäisikö se ottaa taas tommonen riisikappu? Olisiko se fiksua vedetä sellaista? Ois se. Mitä jotakin tuommoista sipsin tyyppistä? Niin. Nää on jotain riisikakkuja, mä otan joku tämmöis. Ei oteta nyt muuta kuin mitä nyt meidän syödä, kun tai siis silleen, ettei haittaa raahata.
Otitko se sen riisijutun itsellesi? Mitä? Otatko se semmosen riisijutun? Siinähän olisi ollut ihan lämmintä ruokaa. Joo, antaa olla. Hello. Daijoubu desu. はい、1600円。お支払い方法をお選びください。IC カードをタッチ、または差し込んでください。レシートをお受け取りください。お取り忘れにご注意ください。ありがとう。Arigatou. Kiitos. Tuohon muuten tuodaan noin pullot tyhjät. Joo. Noin. Sitten ihmetellään näille paikkoja. Me voidaan tässä syödä. Kyllä me voidaan tässä syödä. Täällä on sinun jatski, minä on tuonut ja vien tuonne. Kyllä on. Sen yhden pullon tyrkkäsin. Otatko sitä tänne? En. Laitaanko se reppuussa? Katsotaan, laitanko sen sinne. Vai minun laukku on? No niin, ja matka jatkuu. Nyt on sitten mihin vie? Katsotaan. Mennä ilmeisesti muuttuu vielä vähemmän kaupunkimaisema. Tullaan täällä kaupunkivälissä mennään nyt jossain vuorten välissä kimppuilee tuo joki, niin seuraillaan sitä. Vähän mukava, kun päästiin pois sieltä kaupunkikaupungista, vaikka nyt ollaankin tässä nyt vielä. Asutuksistahan me nyt ei varsinaisesti kadota. No itse asiassa huomenna. Siellä saattaa olla sellaisia pätkiä, ettei muutamaan kilometri ole mitään asutusta, mutta sitten ja seuraavanakin päivänä semmoisia ihan lyhyitä siellä vuoristossa, mutta täällä muutenhan täällä nyt ollaan nyt aika lailla niin, että tätä kuitenkin riittää asujaa. Täällähän on rakennettu kaikki, missä nyt suinkin nyt yhtään pystyy olemaan, niin kyllähän ne on Se oli semmoinen 18 kilometriä ja sitten tultiin ihan niin kuin kokonaan pois kaupungista. Ja semmoinen 7 kilometriä oli siihen, että loppui noi jatkuvat liikennevalot. Eli aika hyvin onnistui tää reitin valinta. Aha. Mäkeä. Ensimmäinen jyrkkä.
Kissa. No niin, siinä ei ole ihan mahtunut parkkipaikalle. Liian iso auto hommattu. Toivottavasti se ei ole huomenna aivan nuijyrkkää se koko pätkä. Mistä minä olen miettimään? Vaikka on kuinka. Kuin on avustukset, niin tossa ei mene ihan kauhean iso, ei ole toi suurin rata sulla takana. Ei. Se ei mene mitenkään valtavan kevyeksi muutu. Ei. Kiinnitin kanssa samaa huomiota. Mä niin mietin siinä silleen, muistin, että minkä ihmeen takia mä olin niin sitä isoa avustusta käyttänyt täällä silloin viimeksi, mutta kyllähän toi nyt sitten aika lailla selvisi, kun Tuota lähti lähti vetämään. mäkeä tulemaan, että ton takia se oli. Se on pakko vain välillä taluttaa, jos ei Joo, pysty. sitten se ei siinä muu auta jos niinkään. Ja sitten katsoo, että yritetään löytää joku latauspaikka Ennen sitä viimeistä pätkää. Niin, että katsoo sitten, että tietysti jos on onnistunut ajamaan ilman avustusta sinne saakka, niin Kyllä. sitten tietysti. 78 menee tuolla hailla. Joo, mutta sehän nyt on niinku, se laskee tätä keskiarvoa, mitä Niin, nyt on mennyt. kyllä. Niin, Tämä kyllä taitaa olla paljon joku makeampi. Ei tämä ole se sama. Joo, niin on. Tässä on soteria. Joo. Sitten jatketaan. Taas jotain mäkeä luvassa, mutta pienentää pesään. Nyt sitten, joo, tänne. Suoraan. Joo, nää pitää aina katsoa, että menee varmasti oikein, ettei tule tarvitse nousta ylös. Siinä on pampumetsää. Köyssyjä ei voi laukkujen kanssa ajaa yhtä vauhdikkaasti kuin. Aha. No tulee ihan Madeira mieleen tästä. Mitä? Madeira tulee mieleen Onko sielläkin tästä. pampuja? Mitä? Onko sielläkin pampuja? Ei siellä pampuja ollut. Mutta samalla lailla kasvaa puut päälle. Niin. Nyt se taitaa taas alkaa kaupungistua sitten tästä, kun. Eli tuo oli tuo vihreä pätkä. Niin, nyt Sekään lähestytään ei taas. todellisuudessa ollut ihan pelkkää. Ei joo, ei siis huomenna saattaa olla semmosia, missä ei ole mitään. Joo. Mut muuten niin enimmäkseen on niin, että jotakin asutusta on. Nyt me mentiin ohi, mutta kääntään tästä. Joo. Joo, jos kovin jyrkkää pätkää on paljon, niin sitten kyllä loppuu tuo. Joo, mä totesin, että pitää vaan yrittää silleen, että kaikki, minkä pystyy menemään Ekolla tai Eko Plussalla, sitten niin pientä vaihetta vaan, että Kyllä, menee. joo. Niin sitten sitä säästyy. Muuten käy niin, että kyllä huomenna loppuu kesken. Loppuu varmasti, mutta tarkoitan myös, että ei välttämättä pysty edes polkemaan, jos Joo. on niin kauhean jyrkkää. Kyllä. No ei se pitäisi ton jyrkempää olla, ainakaan teoriassa, mitä tässä on lyhyet oli, mutta eikä niitä toivottavasti vaan ei kovin paljon. Se oli jokunen aika jyrkkä Joo. kohta, mutta Mutta tuo toinen, niinku, sehän on semmoinen, että vaikka sitä, mikä oli se vähän loivempi, joo. että vaikka sitä olisi pitempään, niin sitähän kyllä pystyy. Kyllä se, jos on Mutta niinku se oli se semmonen, ensimmäinen pätkä semmoinen. Kyllä, että jos- juuri niin. Joo. että se on niinku sitä, kyllä mäkin tulin noin Ekolla vai Eko Plussalla ylös, että mutta siellä ensimmäisessä oli ihan pakko laittaa täysillet avustukset. Joo, ja kevyin vaihe. Kyllä. Joo.
Tää on hauska toi liikennemerkitys, että tähän niinku... Tähän suuntaan kielletty ajosuunta autoille päiväsaikaa. Joo. Sittenhän noita on paljon tuolla sitten semmosia, missä se on niin kuin aamulla 8, 9 tai 8, 10 niin pyörätie. Tai niin kuin kevyen liikenteen väylä. Että niin tää autoilta on kielletty kokonaan sit niin kuin silleen. Joo. Niin sitten on nyt niitä sekin saa autoja toiseen suuntaan vain näköjään. Niin kuin tää on niin kapea, että tässä ei pääse ohi. Niin se varmaan on. Ja tää on ilmeisesti tää vihreä, niin tää ilmeisesti on tommonen koulutie. Koska mä oon pannut merkille, kun niin aina kun on noita kouluja lähellä, niin sit on tämmöset. Ja niissä on yleensä just näitä rajoituksia sitten, että paljonko saa niin. autolla ajella. Siinä on ollut taas tommonen kansi, mistä sitten ottaa kuva, mutta tulee vielä uusi. Nää on hyvät nää peilit. Joo. Näkee, että on joku tulossa. Tässä kanssa. Kyllä menee ihan älyttömästi tätä nestettä. Joo. Meille riitti silloin maksimissaan 2 pulloa tartti päivälle. Mutta muistat, että se Portugalissakin meni? Joo, niin meni. Varsinkin ensi alkuun ennen kuin... Joo. Tämmöstä ylämäkeähän menisi vaikka ja kuinka. Joo. Tämähän ei olisi paha. Joo, se on kyllä, kyllä se on vaan tästä jyrkkyydestä kiinni. Kyllä. Et sit kun on oikein jyrkkä, niin sit se niinku alkaa tuntumaan. Tai pitäisi olla vaan enempi vaihteita. Tai enempi jerkkua reisissä. Ja se tietysti, mutta kyllä se sitten tommoseen niinku oikein jyrkkään, niin pitää olla tosi paljon jerkkua. Niin pitää. Tähän meillä on matkaa vielä. Jäljellä. Niin. 16,5. 16,5. Joo. Joo. Erilaisiksi muuttunut talot. Näillä on vähän pihojakin. Täällä kun tämä päivänvarjokulttuuri on ihan eri lailla Kyllä. voimissaan kuin meillä. Kyllähän toi tietysti vähän eri lailla paistaa. Vaikka nytkin on ihan pilvessä. Niin. Huomenna kun paistaa pilvettömältä, niin saattaa olla lämpöä. Mistä ihmeestä se kääntyy tosta? Tästä. Oho. Nää on aina semmosia, että ei aina tietsi tunnista. Tän takia meillä tuli vähän huteja Vesan kanssa, kun kartassa merkitty ihan samannäköisiksi teiksi ja sitten on tommonen metrin levyinen. Kumpaa sun on oikein? Ootas, nyt mentiin väärään. Jaha. Tää kääntyy. Kääntytään tuolla.
takaisin. Sitten. Oota, sitten on. Miten näitä nyt täältä tulee? Tonne kai. Ilmeisesti. Joo. Kyllä. Joo, sitten täältä. Hep, taas mentiin ohi. Nyt kääntyä. Ootas taas tosta, pääseeks tuolta? No mennään tuolta ja sitten kääntää seuraavasta takaisin. Siellä leikattiin puuta. Joo. Ne on käsipelissä. Joo. Oliko sillä sakset? Oli. Joo. Se on vähän... Täällä on kyllä niin söpöjä nämä talot, että voi hyvä. Joo. Ne on niinku nukkekotiin. Kyllä. Tuolta käyty. Siinä. Täällä on vielä puhelinkoppeja. Joo. Suomihan taitaa olla melkein ainoita, missä ei enää ole. Ai mitä? Et Suomihan on varmaan ainoita, missä ei enää ole puhelinkoppeja. Eihän niitä ole paljon missään enää. Onhan niitä tuolla. Missä? Mielestäni tästä Madeirallakin oli. Oliko? Oli ja Portugalissa. Ja... Joo. No en väitä vastaan. Norjassakin on, mutta niissä ei ole enää puhelimia. Jaa. Niissä on elvytyslaitteet. Jaa. Defat on niissä. Tuolta oikealle sitten. Joo. Testaan, että voiko tällä hitaasti ajaa ylämäkeen pyörällä. Aina tulee painettua ihan hullu. Joo. Voihan sitä ajaa hitaasti. Niin, ei se ole pakko ajaa Varsinkin tuon moottori päällä. Tietysti kaikkein vähiten kuluttaa sähköä sille, että olisi se kadenssi siellä 90 Niin. paikkeilla, niin se olisi niin kuin se. Testasin vain, kun yleensä tulee painettua ihan. Kyllä, kyllä. Ei, mutta mä ajattelin, se on niin kuin Mulla on jotenkin semmoinen niinku harhaluulo, että jos ei hulluna polje ylämäkeen, niin, sitä ei niinku, se pyörä lähtee taaksepäin. Joo. Tietysti se ei kokonaan ollenkaan poli, niin sitten se kyllä lähtee. Oliko siinä jonkun pihaa vai koirapuisto? Se oli koiran kanssa joku meidän. Täällä selvästi viljelhän enemmän. Tai täällä on niinku tilaa. Se on niinku semmoinen, että nurmikko on hyvin vähän, että jos on niinku tyhjää maata, niin kyllä siinä on joku pelto. Joo. Niin nurmikkohan on täysin hyödytön sinänsä. Ootapas nyt taas, kun meidän pitää kääntyä. Olis pitänyt kääntyä oikealle. Olisi pitänyt kääntyä. Joo, kääntää takaisin. Näin niitä saadaan niitä lisäkilometrejä. Joo, aikaa Et menemään. jos silleen niin kuin miettii, että miksi me 600 kilometrin lenkki muuttui Vesan kanssa 700 kilometrin lenkiksi, niin juuri näin. Kyllä. Toki saahan ton niinku huutamaan noita ohjeita, mutta se vähän ärsyttää, kun se koko aika niitä huutaa. Joo. Tää on täällä puistossa, niin mä luulen, että se on kuitenkin talkoo hommilla nää
En mä tiedä, vai onko ne töissä. On ne kyllä ehkä ne oli töissä, vaikka ne oli tämmöisiä työasuja. Siinä on kunnan autoja, kato. On ne kunnan autoja, joo. Kun tuolla oli sitten, missä Kurashikissä se oli, kun... Mihin me nyt mennään? Tonne ja tonne sunnuntai-aamusta, niin siellä oli semmosia 85 näköisiä papparaisia haravoimassa puistossa, niin mä luulen, että ne oli kyllä siellä ihan niinku harrastuksen vuoksi. Mutta eikö täälläkin ole se, että eläkeläiset tekee töitä, kun täällä on pienet eläkkeet? On kyllä, joo, saattaa se olla, että ne oli ihan kunnan töissäkin. Ja sitten kun täällä on pitkä linja, niin kannattaa hyvän aikaa eläkkeelle jäädä. Ei, niin kyllä, se on totta. Sen takia on sitä vanhusrikollisuuttakin, että kun jos ei ole muuten varaa elää niin ei vaan eilen kun perä. Niin sitten tehdään joku pikkurikos, millä pääsee vankilaan. Aa. Niin, aha, otapa, otetaan tuohon syrjään. No. Alkaa loppumaan Puhelimesta akku. Nyt mun pitää miettiä, minkä mä olen työntänyt ton. Siinäkin on kato leikattu tuo viimeisen päälle. On puut napsittu joka lehti ja neulanen erikseen. Niinhän mä laitan ton. Joo. Eli jos kännykkäopastuksella menette, niin suosittelen vahvasti, että kannatte tuommoista lisävirtaa lähdettä matkassa. Batteripankkia, virtapankkia, mikä se nyt onkaan. Sitten ei lopu opastus kesken. Kivan näköinen paikka täällä. Täällä on joku temppelialue täällä on. Oli ihana, tommonen mummo tuli vastaan pyörälle, niin sekin tervehti oikein minua. Tää on nyt sen näköistä, kun ajattelin, että Japanissa aina on. Niin on. Taas me mentiin ohi. Täytyy tehdä taas uhkari. Mihin me olisi nyt kääntynyt? Me tultiin tänne temppelin pihalle. Joo. Menon näköinen paikka. Pitäisikö käydä pällistelemässä? Kyllä, että siellä Narassa on kyllä niitä temppeleitä. Joo, no mennään sinne saadaan kamppeet. Ehdottaisin, että menemme tehdään sinne. Niin. Joo. No ei se ihme, että se meni ohi. Tää on sitten kanssa tää esi-isien muistaminen tälle, ne on täällä tienposkessa. Niin. Esi-isät on tienposkessa. Niin potkaistu pihalle. On kyllä kauniita puita. Oh. Joka pihassa ja kasvia on, kukkia on kauan. Ja sitten niin kun osuu tämmöiselle uudemmalle asuntoalueelle, niin sitten tietää, että se on uusi sen takia, että siellä ei vielä kunnon puita. Tämähän alkaa olla jo Naraa. Joo. Meillä ei enää kuin 13 kilometriä tuohon hotellille. Ei ole enää kuin 13 kilometriä hotellille. Niin aivan. Ja mä ajattelin, että siellä olisi varmaan ihan kiva siellä Narassa olla useampi tunti. Joo, kyllä. Mä oon samaa mieltä. Että... Noita temppeleitä luulisin tulleen vastaan vielä muutakin. Joo. Siellähän meillä oli ihan hotelli. On ihan hotelli. Siellä ei telttailla. Ai, tosta olisi pitänyt taas kääntyä. Minne? Vasemmalle. Aa. Tähän uukkari. Kohta mun pitää kyllä laittaa päälle se, mikä muistuttaa noista käännöksistä.
Ja tämä on tämmönen pikkukylä. Joo. Täällä on ihan kiva. Tämmösiä niin Japani on täynnä. Niinkä? Joo, tää tämmöstä niinku matalaa tämmöstä rakennusta. Ne on noin niinku vaan noin megasitit, niin niissä on sitten noita korkeita. Joo. Se on varmaan kato kanssa sitten niin noin niin jos miettii noita maanjäristyksiä, niin on tämmönen niin paljon turvallisempi tietysti lähempänä ratkaisu. maata, kun tuo korkea Joo. kerrostalo. No niin, katsotaan sitten. Tuliko meillä reitti perille? Viimeksi hän ei tullut koskaan. Ja tämähän on sitten hauska tämmönen hyvin japanilaisen näköinen kadunpätkä. Tää on ihan kivaa. No selkeästi sillä kivemmällä puolella meidän hotla, mutta missähän se nyt sitten on? Tässä olla jossain tässä. Nyt meidän pitää ruveta etsiä meidän hotlaa. Onko sulla se osoite siis jossain? Katsotaan. Tässä on ihan tässä kohdalla. Centurion Hotel Classic on tuonne 150 metriä. Muistaakseni mikä niminen? Onjadon Nononara Natural. Eihän se ollut tuossa takana tuo. Ja tässä korttelissa tuolla keskellä. Tää vaan, että sinne pääsee. Joo, kyllä. Olemme kulmilla. Ei. Mennään tonne. No. Ettei se olisi toiminut, me ollaan vaan väärällä puolella. Ai mitä? Se on varmaan toiminut, me ollaan vaan väärällä puolella. Mennään tonne. Joo, oota hetki, niin minä tuun perään. Joo. 45,0 kilometriä, duration 4 hours 17 minutes and 29 seconds. Olet perillä. Olet perillä, sanoo tämä. Se on varmasti tämä, mutta mistä sinne pääsee? Se on varmaan... se sitten tosta. Katsotaan sitten nyt tuossa tonne parkkihalliin tonne noin, niin pääseekö, onko sisäänkäynti sieltä sitten vai onko se tämä? Ai tosta. Niin. Joo. Ops. Joo. Noniin, nyt ollaan täällä Narassa ja täällä on näitä tämmösiä peuroja. Mulla nyt puuttuu, mulla näitä keksejä on, että noin muuthan ruokkii noilla kekseillä niitä, niin ne, en tiedä mistä niitä saa. Mut ne kävi multa katsomassa ja totesit, että mulle tuolla kaverilla ei oo, mut sitten ne menivät sitten kyselemään muilta niitä. Täällä on jossain myydään noita keksejä, mitkä on niinku... Mitä voi syöttää noille. Ne on sit semmosia, että tuolla nyt nyökkii nyt noin kun saa.
Terve. Niin toi mitä luultiin viljasiiloksi, niin siellä on varmaan se pagoda sitten niinku remontissa. Niin. Se on varmaan paremman näköinen sitten, kun se on valmis taas. Tää on niinku ehkä hippasen Japania tää, että tässä on näitä juoma-automaatteja niinku ja sitten näitä historiallisia rakennuksia, temppeleitä, niin on vieressä, että se ei täällä ole ihan silleen niinku, että kaikki yhdistyy. Että niinku se hautausmatkina voi olla jossakin ihan teollisuusalueen laidassa ja ihan missä sattuu, että jotenkin se on se tämä uskonto ja muu niin menee täällä silleen jollain tapaa tasapainossa sitten niinku, ettei olla niin, ei se ole niin jetsulleen. Kaikki siihen voi tulla sitten vähän arkea viereen. Jos syö porot puhtaaksi maan, niin se syö nämäkin. Ei ole kyllä täällä juuri mitään jäljellä. Kaikki on vedetty. Ei se ihme, että ne tykkää syödä niitä keksejä. Niin on sarvet. Niin. Joo, niin on. Muovisarvet. Vaihtuukohan ne muuten näilläkin? No on kyllä sen näköiset, että ne on niinku kasvamassa vielä. Mutta ne on kuitenkin vähän keloutunut. Onpa ne jännän näköisesti. No niin, nyt on peurat katsasteltu. Tykkään enemmän poroista. En tiedä, saako näitä täällä tuonne ruokapöytään. Saattaa olla, että ei ole tarjolla. Mutta kovin ne on vetänyt tän niinku tyhjäksi tän puiston. Ei kasva juuri yhtään mitään täällä. Tokihan niitä on tuolla aidan toisellakin puolella, missä ruoho on selvästi vihreämpää. Mutta riittää nyt naran peuroista. Tämä mennään etsiä syötävää.